Moi. Tänään perjantaina on tämän vaalikauden viimeinen täysistunto tuossa takanani olevassa salissa. On ollut aika huikea viikko. Eduskunta päätti lopullisesti Suomen NATO-jäsenyydestä. Nyt sitten odotetaan Turkkia ja Unkaria. Kun kokoomus on vuosia ajanut NATO-jäsenyyttä käytännössä yksin, niin olisi tietysti houkutusta irvailla muille puolueille, mutta en tee sitä, koska olen vilpittömän iloinen siitä, että tuon salin äänestyksessä hyvin laaja enemmistö oli NATO-jäsenyyden kannalla ja vain muutama olivat sitä vastaan. Ukrainassa tilanne jatkuu ennallaan. Ukraina taistelee urheasti vapautensa ja itsenäisyytensä puolesta. Venäjä jatkaa hyökkäystään ja valehtelemistaan. Aika hyvin on sanottu, että jos Venäjä lopettaisi sotimisen, tulisi rauha. Jos Ukraina lopettaisi sotimisen, se olisi loppu Ukrainalle ja Ukrainan kansakunnalle itsenäisenä kansakuntana. Siinä on se ero. Tällä viikolla tietysti käytiin kyselytunti ja mä olen paljon kehunut Sanna Marinia monista asioista ja varsinkin kansainvälisesti hän on mielestäni ja koko hänen viisikkonsa erinomaista goodwilliä Suomelle. Mutta nyt pitää arvostella. Nimittäin eilen torstaina ja viikko sitten kyselytunnilla Sanna Marin puhuessaan kokoomuksen vaaliohjelmasta käytti totuutta säästeliästi kuin Donald Trump. Tämän väitteen takana seison ja tässä minulla on Sanna Marinin puheenvuorot eiliseltä ja edelliseltä torstailta. Ja kuka tahansa faktantarkistaja saa tästä katsoa, että se mitä Sanna Marin sanoi kokoomuksen tavoitteista, meidän vaaliohjelmasta, se ei ole totta. Aivan kuten Donald Trump. Eilisellä kyselytunnilla hallitus sanoi, että se on tyytyväinen toimintaansa ja vaalikauteensa. Ja miksei, näinhän kaikki hallitukset lähtökohtaisesti ovat. Mutta jos puhutaan ihan näistä keskeisistä ihmisten hyvinvointipalveluista, niin onko aihetta tyytyväisyyteen? Sitä kysyin. Hallitus puhuu koulusta ja varhaiskasvatuksesta. Onko varhaiskasvatuksessa asiat nyt paremmin? Onko siellä riittävästi ammattitaitoista henkilökuntaa? Onko siellä riittävästi paikkoja? Entä koulutuksessa, nimenomaan peruskoulussa? Ovatko olosuhteet paremmat kuin 4 vuotta sitten? Onko opettajilla parempi rauha keskittyä varsinaiseen työhönsä eli opettamiseen? Onko oppilailla parempi mahdollisuus keskittyä oppimiseen? Sitten hallitus kehui sote-uudistusta. Hyvä. Onko asiat muuttuneet paremmaksi? Onko hoitojonojen tilanne nyt parempi? Me sivumennen sanoen lyhennettäisiin hoitojonoja sillä, että väliaikaisesti korotettaisiin tuntuvasti Kela-korvauksia, jolloin ihmisiä siirtyisi jonoista sille puolelle ja jonot lyhenisivät. Onko siis hoitojonojen tilanne parempi? Onko vanhusten hoivan tilanne parempi? Riittääkö se, että pannaan pykälä lakiin vähän niin kuin Neuvostoliitossa ja kuvitellaan, ja Krista Kiuru tuntuu kuvittelemaan, että asia on tullut kuntoon? Onko sairaaloissa tilanne parempi? Esimerkiksi Petteri Orpo vieraili Helsingin lastensairaalassa ja totesi, että siellä joudutaan pitää leikkaussaleja kiinni. Onko lasten ja nuorten psykiatria nyt paremmassa kunnossa kuin 4 vuotta sitten? Hallitus puhui sisäisestä turvallisuudesta. Onko se paremmassa kunnossa? Miten se on nuorten väkivaltarikollisuus, katujengi ja niin edelleen? Tietystikään nämä ongelmat eivät ole syntyneet viimeisen 4 vuoden aikana. Mutta kiistaton tosiasia on se, että viimeisen 4 vuoden aikana asioista on vastannut Marinin vasemmistohallitus. Sillä on ollut valta tehdä sellaisia muutoksia asioihin, jotka se on halunnut tehdä. Valta ja vastuu pitäisi kulkea yhdessä. Ja nyt voidaan kysyä, että kun hallitus on tyytyväinen menneeseen 4 vuoteen, niin onko siihen oikeasti aihetta? Tietystikään ei voida kiistää sitä, että on ollut valtavia uusia kriisejä, pandemia,
Venäjän raakalaismainen hyökkäyssota Ukrainaa vastaan, mutta siitä huolimatta, miten nämä arjen asiat, ihmisille tärkeät hyvinvointipalvelut, joihin hallitus on tyytyväinen, miten ne oikeasti tämän 4 vuoden aikana ovat kehittyneet. Ihan lopuksi vaaleista. Kuukausi vaaleihin, eilen torstaina uusi Ylen Galluppi. Kisa tiukkenee, kokoomus johtaa, demarit haastaa, perussuomalaiset kolmantena. Näyttäisi siltä nyt, että voi tulla aika tiukka pääministerivaali Petteri Orpon ja Sanna Marinin välillä. Halutaanko Suomeen Sanna Marinin johtama vasemmistohallitus, halutaanko Suomeen porvarinen vastuullinen vaihtoehto Petteri Orpon johtama hallitus? Saattaa olla, että tämä on yksi vaalien tärkeimpiä kysymyksiä. Moikka!